Ollaan tärkeän asian äärellä, miten ravinnolla voitaisiin näitä ylikuormitustiloja ehkäistä. Arja tuossa äsken upeasti taustoitti tämän ylikuormitustilan moninaisuutta. Siellä on monia tekijöitä taustalla ja ravitsemus sitten linkittyy useaankin niistä. Ja mennään sitten ihan tosiaan pitemmittä puheitta tähän ravinnon vaikutuksiin suoraan. Ja Arja hienosti kertoi myös sitä fysiologiaa, että millä tavalla sitten ravinnolla vaikutus tähän ylikuormitustilaan on. Ja päästään sitten nyt tämmöiseen hyvin käytännönläheiseen keskusteluun tästä aiheesta. Ja Arja myös mainitsi tuossa ohimennen, että tämä on myös, pitäisi tarkastella tilannetta jokaisen urheilijan kohdalla yksilöllisesti. Ja valitettavasti tällaisessa luentotilanteessa joutuu tietysti aika paljon niin kuin menemään tämmöisellä yleisemmällä tasolla, mutta sitten jos esimerkiksi siellä tulee kuuntelijoilla kysymyksiä, niin niitä tietysti saa laittaa sitten tulemaan ja koitan vastata niihin. Tällainen juttu oli tuossa Hesarissa, alun perin Sportlehdessä julkaistu, mutta syyskuussa Hesarissa ja siitä sitten kuvan nappasin, että tämä on ihan kansantautio, tämmöinen alipalautuminen. Ja koska kyseessä nyt ei kuitenkaan varmasti ole se, että keskimäärin kansa treenaisi liikaa tai liian kovaa, niin tämä kertonee siitä todellakin, että kyseessä on enemminkin tämmöinen liian stressaava elämä, ja se stressi voi tulla paitsi kovasta urheiluharjoittelusta, niin hyvin monesta muusta eri tekijästä. Mutta tosiaan niin tämä tämmöinen alipalautumistila on niin hyvinkin yleinen tänä päivänä. Mitkä on sitten niitä tämmöisen ylikuormitustilan tekijöitä, johon ravinnolla pystyttäisiin joko ihan suoraan tai välillisesti vaikuttamaan? Mä tässä omassa puheenvuorosta nostan esiin tämän suhteellisen energiavajeen, koska se nyt on ihan tämä kaikista tärkein asia, mikä pitäisi ehdottomasti korjata, jos siinä on ongelmaa. Toisekseen sitten ravintoainepuutokset. Joskin täytyy sanoa, että ne kyllä yleensä sitten linkittyy tähän energiasaannin vähyyteen. Lähtökohtaisesti, jos urheilija syö kulutuksensa nähden tarpeeksi ja laadukasta ruokaa, niin kyllä sieltä pitkälti tulee sitten ne ravintoaineet myös siinä samalla. Sitten nestetasapaino osaltaan vaikuttamassa. Ihan siitä syystä, että jos on nestevajetta, niin silloin se on kuormite keholle ja harjoittelu myös kuormittaa enemmän. Nautintoaineet yleensäkin ottaen rasittaa kehoa ja ihan muutama sana tuossa sitten alkoholista. Harjoittelun kuormittavuus, ilman muuta se iso tärkeä tekijä ylikuormitustilassa ja käydään vähän läpi tekijöitä, miten ravinnolla pystyttäisiin vaikuttamaan siihen, että harjoittelu ei olisi niin kuormittavaa. Harjoituksista palautuminen pitäisi tietysti maksimoida. Mitä enemmän treenataan, sitä tärkeämpi asia tämä on. Sitten yleinen terveydentila, eli usein semmoinen puolikuntoisena harjoittelu esimerkiksi voi olla taustalla. Siinä on pitkään jotain pientä probleemaa ja silti vaan treenataan, niin voidaan sitten aikaa myöten ajautua ylikuormitustilaan. Ja sitten uni tietysti siellä tärkeänä taustatekijänä ja siihen myös voidaan ravinnolla vaikuttaa. Tässä on aiemmissa seminaariesityksissä tästä urheilijan suhteellisesta energiavajeesta jo puhuttu. Ja tämän aiheen spesialisti Iida Heikura piti aiemman luentosarjan luennon ja hänen esityksensä kannattaa ilman muuta kuunnella. En niin kattavasti käy esimerkiksi niitä tutkimuksia läpi, mitä tässä niin kuin tavallaan tähän aiheeseen liittyy. Mutta Iidan esityksessä niitä oli sitten enemmänkin kerrottu. Kuitenkin se, mitä olisi syytä jokaisen ymmärtää, niin tässä suhteellisessa energiavajeessa, niin kyse on siitä, että paljonko energiaa jää elimistön käyttöön
sen jälkeen, kun ruoan kautta saadusta energiamäärästä vähennetään liikunnan aiheuttama energian kulutus. Ja nämä suluissa olevat kirjainlyhenteet viittaa nyt näiden asioiden englanninkielisiin nimiin. Ja tämä energiamäärä, mikä tosiaan sitten jää jäljelle, kun liikunnan aiheuttama energiankulutus on vähennetty, niin sen verran elimistöllä on sitten käyttää energiaa kaikenlaisiin toimintoihin, lihasvaurioiden korjaamiseen, lihaskasvuun, siihen kaikkeen, mitä urheilijan kehitys vaatii, hormonituotantoon, kehon lämmönsäätelyyn ja sitten kasvuun ja vastustuskyvyn ylläpitoon. Ja on helppo ymmärtää, että jos ei tähän ole riittävästi energiaa, sitten nämä asiat lähtevät kärsimään. Tällaiset ohjeelliset raja-arvot on annettu, että jos tämä energian saatavuus on 45 kilokaloria rasvatonta painokiloa kohti tai enemmän, niin silloin tilanne on erittäin hyvä. Silloin ei ole mitään huolta, että energiasaanti olisi liian vähäistä. 30-45 kilokaloria rasvatonta painokiloa kohti vuorokaudessa. Tällä tasolla voidaan väliaikaisesti olla, jos esimerkiksi on tarve pudottaa painoa, saada vähän rasvaprosenttia pienemmäksi, tämän tyyppisiä tilanteita. Mutta ei ole tarkoitus, että tässä tilassa välttämättä oltaisiin pitkäaikaisesti. Ja sitten jos mennään alle 30 kilokalorin energiamääriin rasvatonta painokiloa kohti, niin tilanne on erittäin huolestuttava. Nämä rajat on vedetty tietysti jonnekin, eikä nämä ole mitään täysin ehdottomia, mutta jostakin tuolta 40-45 kilokalorin huikkeelta varmasti sellainen optimi energiansaanti sitten, tai energiansaatavuustila löytyy. Jos tämä energian saatavuus on liian vähäistä, niin se johtaa tosiaan erilaisiin ongelmiin. Muun muassa harjoitusvaste heikkenee ja palautuminen treeneistä hidastuu. Urheilija on huomattavasti suuremmassa riskissä sairastua tai loukkaantua. Lihasproteiinisynteesi ja myös kasvuhormonin eritys heikkenee tällaisessa tilanteessa. Kestävyys heikentyy. Ja glykogeenivarastot yksinkertaisesti niin on pienet ja ollaan jatkuvasti hiilihydraattien saatavuuden suhteen sitten huonossa tilanteessa. Käytännössä tämä johtaa tyypillisesti krooniseen väsymykseen ja sitten ravintoainepuutoksiin myös. Energiansaatavuuden yhteys mielialaan on siinä mielessä kaksisuuntainen, että energian saatavuus voi olla alhainen siitä syystä, että urheilijalla esimerkiksi on mielialan laskua, masennusta, ja siitä syystä hän syö huonosti, syö liian vähän. Ja sitten suunta siihen päin myös, että kun ollaan pitkään alhaisessa energiasaatavuustilassa, niin sillä on sitten negatiivinen vaikutus urheilijan mielialaan. Tällaisen suhteellisen energiavajeen välttäminen on tärkeä asia. Ja tässä nyt pitäisi sitten valmentajien ennen kaikkea olla herkällä korvalla sillä tavalla, että tällaisia kommentteja urheilijan kehon painosta tai muodoista, niin niitä pitäisi hyvin harkitusti sitten antaa. Ja painon ja kehon koostumus sen suhteen tavoitteiden pitäisi olla realistisia. Että tässä vaan niin kuin mietitään aina sitä, että periaatteessa kestävyysurheilijaa, vaikka kestävyysjuoksija hyödyttää se, että kehon paino olisi alhainen, mutta kuitenkin meillä on sit jokaisella se sellainen niin kuin perinnöllisistä tekijöistä johtuva semmoinen ominaispaino, ja jos me huomattavasti yritetään siitä hoikempaan kuntoon päästä, niin sitten saattaa kyllä tulla ongelmia. Painon sijaan kannattaisikin keskittyä näissä ravitsemusasioissa siihen, että kuinka ravitsemuksella voitaisiin parantaa suorituskykyä ja terveyttä. Ja näitä korostaa tuon ihan puhtaasti painon sijaan. Ensisijaisesti kannattaa lähteä tarkastelemaan urheilijan ateriarytmiä
ja optimoimaan ravitsemustilaa jokaisessa harjoituksessa ja ennen kaikkea tietysti niissä avaintreeneissä. Ja samoin sitten huolehtiin näistä palauttavista toimenpiteistä treenien jälkeen. Ruokavalion laatuun kannattaa satsata ja sitten tämmöinen joustavuus siinä syömisessä, että ymmärretään se, että semmoinen ortorektinen, semmoisen äärimmäisen terveellisen syömisen tavoittelu ei itse asiassa ole ihanteellista, vaan urheilijalla on varaa sitten joustavasti syödä erilaisissa tilanteissa. Käytännössä lähdetään tyypillisesti, jos havaitaan, lasketaan vähän tätä energiasaantia, energian kulutusta, jos tuntuma on se, että energiasaatavuus on alhainen, niin lähdetään lisään tuommoinen aika maltillinen 300-600 kilokaloria päivää kohti. Katsotaan, mihin se johtaa. Usein sillä saadaan jo tilannetta huomattavasti parempaan suuntaan. Ja näitä periaatteita on esitetty tuossa kansainvälisen olympiakomitean konsensuslausumassa, ja se kannattaa esimerkiksi lukea tästä, jos on kiinnostunut tästä suhteellisesta energiavajeesta. Sitten todellakin, jos mennään tästä niin kuin kokonaisenergiansaannin vähyydestä eteenpäin, niin sitten tietysti mikä urheilijan kehoa voi rasittaa olla yhtenä osatekijänä siellä ylirasitustilan synnyssä, niin on tämmöiset ravintoainepuutokset. Ja jos ensin puhutaan energiaravintoaineista, niin tällaisiin tavoitetasoihin kannattaisi pyrkiä, että rasvan saanti olisi noin neljännes tai rasvasta saataisiin noin neljännes kokonaisenergiasaannista. Käytännössä kestävyysurheilijalla rasvan semmoinen fiksu saanti on grammasta 2 grammaan suunnilleen painokiloa kohti. Liian vähäiseksi ei rasvaa pidä viedä, ihan sen rooli muun muassa hormonitoiminnassa hyvin keskeinen. Ja rasvasta en tule ihan kauhean paljon tänään puhumaan, ja siksi tässä yhteydessä haluan sanoa, että rasvan suhteen kyllä laatu on tosi tärkeä. Tämä, että kovaa rasvaa saataisiin korkeintaan 1/3 kokonaisrasvan saannista, ja loppu olisi sitten tämmöistä tyydyttymättömiä rasvahappoja sisältävää pehmeitä rasvaa. Ja siten, että saataisiin ihan normaalin ruoan kautta ihan tapauksessa myös nämä omega-3 rasvahapot. Muun muassa kalaa säännöllisesti tai rasvaista kalaa säännöllisesti syömällä. Sitten tuo proteiini, todella tärkeä asia. 1,5 grammasta 2 grammaan varmaankin niin kuin kestävyysurheilijalla kovaa harjoittelevalla on tämä proteiinin saantitavoite. Saatetaan nähdä alhaisempiakin suosituksia, mutta tämä, että varsinkin jos pikkasen sen energiasaannin kanssa niin kuin ollaan siellä rajoilla, että onko se riittävää, niin varsinkin silloin proteiinisaantia tulisi nostaa tuonne 2 grammaan painokiloa kohti tai jopa joissakin tilanteissa sitten korkeammalle tasolle. No sitten eniten harjoittelun määrästä ja laadustakin riippuva energiaravintoaine on tämä hiilihydraatti, jossa on tosi laaja skaala sitten, kuinka paljon sitä tarvitaan. Ja tässä mennään nimenomaan siihen yksilöllisyyteen. Pitäisi miettiä jokaisen urheilijan kohdalla ja sitten ihan tarkemmin ottaen vielä eri harjoituskausille erilaisiin treenipäiviin, kuinka paljon hiilihydraattia oikeastaan tarvittaisiin. Mutta jossakin tuolla 5 grammasta 12 grammaan painokiloa kohti vuorokaudessa tämä määrä käytännössä kuitenkin sitten säännöllisesti treenaavilla liikkuu. Sitten jos mennään edelleen eteenpäin energiaravintoaineista suojaravintoaineisiin, niin urheilija menettää enemmän ravintoaineita muun muassa hien ja virtsan mukana. Natrium siellä tietysti tärkeimpänä, mutta myös esimerkiksi kalsium, jodia ja sinkkiä siellä hien mukana menetetään. Eli täytyy korvata nämä hien mukana tapahtuvat menetykset. Sitten toisekseen tämmöinen rasittava harjoittelu niin aiheuttaa oksidatiivista stressiä keholle ja tällaisten antioksidatiivisten ravintoaineiden tarve
käytännössä kasvaa. Mutta kuitenkaan sitten näitäkään ei näytä siltä, että niitä on viisasta saada niinkään purkista, vaan ennen kaikkea laadukkaasta ravinnosta. No sitten vitamiineista ehkä nostaisin esiin B-ryhmän vitamiinit, jotka tässä energia-aineenvaihdunnassa on hyvin keskeisessä roolissa. Tämä seuraava kuva, nappasin sen vaan ihan vanhasta opuksesta, ja kuvakin on vanha 80-luvun lopulta, mutta eihän tämä ajatus ole tästä minnekään muuttunut, eli kivennäisaineiden suhteen täytyy esimerkiksi huomioida se, että liian vähän ei ole hyvä, mutta myöskään liikaa ei todellakaan ole hyvä asia. Ja jokaiselle kivennäisaineelle on annettu tämmöinen saantisuositus, ja sitten jossakin siellä sen suosituksen lähettyvillä se tarve sitten varmastikin on. Eli liiallisuuksiin näissä ei missään tapauksessa pitäisi mennä, ja siksi nimenomaan tämmöiset ravintolisät, niin niiden kanssa sitten todella harkittua käyttöä ja vain tarpeen mukaan. Ei niin kuin sattumanvaraisesti kaikenlaista ajatuksella, että enemmän on parempi. Periaatteessa väestölle annetut saantisuositukset riittävät valtaosalle urheilijoista, mutta käytännössä tästä suuremmasta menetyksestä johtuen niin kannattaisi noin 1,5-kertaiseen saantiin näihin väestölle annettuun suosituksiin nähden niin sitten pyrkiä. Lieväkin puutos voi palautumista ja kehitystä heikentää, ja siksi tosiaan tietenkään ei yhtään anneta siinä periksi, että oltaisiin sen lievän puutoksenkaan puolella, ennemmin siellä pikkasen plussalla, mutta ei missään tapauksessa liikaa, niin kuin äsken kerroin. No sitten ihan muutama tämmöinen nosto, että minkälaisissa tilanteissa asiaan pitää erityisesti kiinnittää huomiota, niin tämä energiavajeessa ja ennen kaikkea hiilihydraattivajeessa harjoittelu nostaa sitten tällaisen hepsidiinihormonin määrää elimistössä, ja sillä on raudan imeytymiseen heikentävä vaikutus. Eli tässä taas yksi syy, miksi energian riittävästä saannista ja hiilihydraattien saannista kannattaa huolehtia, että saataisiin myös tämä rauta imeytymään. Tärkeä asia kestävyysurheilijalla. Kasvisruokavaliot kaiken kaikkiaan on yleistynyt aika paljon, ja moni urheilijakin sitten tietysti tässä ihan yleisten trendien vanavedessä niin vähän lähtee sinne sitten kasvispainotteiseen syömiseen, ja sitten saatetaan jättää lihaa kokonaan pois, ja sitten saattaa jäädä kalaakin pois, ja pahimmassa tai tämmöisessä ehkä vaarallisimmassa tilanteessa sitten sieltä lähtee kokonaan kaikki eläinkunnan tuotteet pois ja noudatetaan vegaaniruokavaliota. Ja tällöin ilman muuta sitten monien ravintoaineiden puutoksien riski kasvaa huomattavasti. Ilman muuta B12 ja D-vitamiini on sellaisia, mutta tyypillisesti kasvisruokavaliossa niin raudan saanti, jodin, sinkin ja seleeninkin saanti niin saattaa jäädä liian vähäiseksi. Eli aina jos lähdetään ruokavaliota rajoittamaan jollakin tavalla, silloin pitää lähteä huolellisesti miettimään, että jääkö puutetta jostakin ravintoaineista ja millä tavalla niiden saanti voidaan varmistaa. Kannattaa myös huomioida tällaisessa niin kuin, hyvin terveystietoisessa syömisessä ja ekologiset asiat on tärkeitä monelle, niin luomutuotteiden käyttöä saatetaan suosia, mutta luomutuotteita ei vitaminoida, ja tämmöisissä luomutuotetuissa elintarvikkeissa sitten niin kuin esimerkiksi näiden tähän luomutuotannossa olevien eläinten niin kuin siihen ruokintaan perustuen, niin tiettyjen ravintoaineiden pitoisuus voi olla näissä luomutuotetuissa tuotteissa pienempi. Eli tässä mielessä luomutuotteiden valinta ei sitten välttämättä ole hyvä ratkaisu. Esimerkiksi vaikka, että jos jättäisi hieman tällaistakin trendiä, on tällä hetkellä ilmassa, että lehmänmaitotuotteita vähennetään. Ja sitten jos vaikka sieltä jää maidot ja piimät
jogurtit pois ruokavaliosta, niin oleellista on, että minkälaisilla tuotteilla ne korvataan. Otetaanko sinne kauramaitotuotteet ja, tai kaurajuomat ja kaurapohjaiset elintarvikkeet tai sitten jokin soijatuotteet mukaan, niin näissäkin sitten tosiaan kannattaa valita ne vitaminoidut versiot, jotta päästä siihen lehmän maidosta saatavien ravintoaineiden tasolle. Sitten siirrytään tähän nestetasapainoasiaan. Eli tosiaankin niin nestevajeen seurauksena treenit muuttuu kuluttavammiksi ja sitten palautuminen niistä hidastuu. Täällä kylmissä olosuhteissa asia ei monesti ole niin kauhean hankala, mutta mitä kuumemmassa urheillaan, mitä pidempiä treenejä tehdään, niin sitä tärkeämmäksi tietysti tämä nestetasapainosta huolehtiminen tulee. Ja sitten tietysti isompi kokoinen urheilija ja kovissa treeneissä varsinkin, niin sitten joutuu hikoilemaan enemmän ja sitä kautta tosiaan niin nestettä menetetään. Tämä on tärkeä asia ihan päivästä toiseen, nimenomaan tämmöisen niin kuin urheilijan jaksamisen ja tämän ylirasituksenkin ehkäisyn kannalta. Mutta erityisesti asiaan pitää kiinnittää huomiota silloin, kun treenataan. On tosi kova treenijakso menossa ja varsinkin vielä sitten, jos lämpimissä olosuhteissa harjoitellaan tai vaikkapa ollaan vuoristoleirillä. Semmoinen yleistavoite on yli 2% nestevajeen välttäminen ja sitten huomioiden sen, että hien mukana menetetään elektrolyyttejä ja sitten huolehditaan, että niitäkin saataisiin nesteiden mukana. Käytännössä hikoilun määrä ja hien koostumus vaihtelee ja tätähän voi sitten itseltään tutkailla sillä tavoin, että vaikkapa punnitsee itsensä ennen treeniä ja sitten treenin jälkeen ja katsoo paljonko painoa on menettänyt, eli kuinka paljon hien mukana nestettä on kehosta lähtenyt. Ja sitten tämä hikoiltu nestemäärä pitäisi vähintään 1,5-kertaisesti siinä treeniä seuraavien tuntien aikana sitten korvata. Ja sitten tämä hien koostumus, kuinka paljon siellä on natriumia lähinnä, niin siinäkin on tosiaan ero, ja sitä voi olla vähän vaikeampi mittailla muutoin, mutta sellainen hyvin suolainen hikoilija huomaa sen siitä, että vaatteissa, tummissa vaatteissa on ihan semmoinen suolakerros saattaa tulla, tai kasvot voi olla sitten hikoilujäljiltä kuivuttuaan niin ihan semmoisen hien peitossa. Tai semmoisen suolakerroksen peitossa siis. No sitten tosiaan niin ylipäätään tämän nesteen imeytymisen kannalta natriumisaanti olisi tärkeää. Se tehostaa nesteen imeytymistä. Ja sitten jos me juodaan puhdasta niin kuin tämmöistä hanavettä, missä natriumia ei ole, niin se kiihdyttää virtsan eritystä sitten enemmän. Käytännössä urheilijan aika usein kannattaisi hyödyntää tämmöisiä palautusjuomatyyppisiä pitkien tai kovien treenien jälkeen, jossa sitten nesteen ja natriumin lisäksi korjataan myös tätä hiilihydraattitilaa ja sitten saadaan myös proteiinia. Ja sitten tietysti, että jos pian harjoituksen jälkeen syödään aivan normaalia ruokaa, niin silloin se ruuasta saatava natrium toki riittää ja silloin voidaan juoda ihan tavallista vettä. Mutta kovemman harjoituksen jälkeen saattaa ruokahalu olla heikentynyt ja hetkeen ei tee mieli sitten syödä suurempaa ateriaa, niin semmoisessa tilanteessa kyllä korostaisin noiden tuommoisten palautusjuomatyyppisten tai ihan kotikutosten maitokaakao plus banaanityyppisten tämmöisten palautusaterioiden merkitystä. Alkoholista ei tässä yhteydessä sen enempää, mutta ihan vain tämä asia, että se alkoholi ylipäätään hidastaa nestetasapainon palautumista, häiritsee myös proteiinisynteesiä.
glykogeenisynteesiin sen vaikutus ei ole yhtä selvä, mutta ilmeisestikin tämä on ongelma lähinnä siinä mielessä, että jos alkoholia nautitaan runsaammin ja sitten siinä tuoksinnassa unohdetaan syödä riittävästi hiilihydraatteja, niin lähinnä silloin tulee ongelmaa tuolla hiilihydraatin varastoitumisessa. Ja sitten ilman muuta tietysti uni on tärkeä asia palautumisessa, ja siksipä unestaan huolehtiva urheilija niin välttää alkoholia, koska pienetkin määrät sitten heijastuu sinne unen laatuun. Sitten mennään taas seuraavaan asiaan, eli siihen, miten tätä harjoittelun kuormittavuutta ylipäätään sitten, miten sitä voitaisiin vähentää ja minkälaiset tekijät sinne vaikuttaa. Eli jos ollaan tämmöisessä alhaisen hiilihydraattien saatavuuden tilassa, eli tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että harjoituksiin lähdettäessä jo hiilihydraattivarastot voi olla niukat, tai sitten suorituksen aikana ei nautita lisää hiilihydraattia. Niin käytännössä harjoitustehot laskee, harjoittelusta ei saada yhtä tuottavaa. Subjektiivisesti urheilija kokee ne harjoitukset huomattavasti raskaampina. Sitten lihasproteiinia hajotetaan tällaisessa tilassa. Luustoterveyskin siinä heikkenee ja vastustuskyky alenee huomattavasti, koska nämä immuniteettiin vaatii ikään kuin sitä hiilihydraattien läsnäoloa. Mutta sitten, mistä tosi paljon tänä päivänä puhutaan, niin kuitenkin sitten tämä hiilihydraatisaannin säätely ja sitten se tehtäisiin myös tällaisia niin kuin matalassa hiilihydraattitilassa toteutettavia treenejä. Tämä ei ole tämän luennon aihe, koska tässä tosiaan keskityn niihin asioihin, mitkä tehostaa palautumista ja estää ylikuormittumista. Tämä nimittää, että jos tehtäisiin jatkuvasti ja tosi runsaasti näitä treenejä matalassa tai huonossa hiilihydraattitilassa, niin se on ilman muuta yksi asia, mikä voi sitten jatkuessaan johtaa siihen ylikuormitustilaan. Mutta toki niin kuin tämä hiilihydraattien jaksottaminen ja saannin säätely, niin yksi semmoinen potentiaalinen mahdollisuus myös sitten ihan tämmöisen urheilijan kehittymiselle. Miten me voitaisiin optimoida se, että ne harjoitukset ei olisi niin kuormittavia ja että niistä palauduttaisiin hyvin? Se, että huolehditaan jo ravitsemuksesta ennen harjoituksia. Edeltävät ateriat siellä vaikuttaa siihen, että onko lihasten glykogeenivarastot täynnä harjoitukseen lähdettäessä. Voidaan esimerkiksi ottaa vaikka ennen harjoitusta vähän proteiinia lihaskudosta suojaamaan. No sitten, mitä siellä harjoituksen aikana kannattaisi tehdä, niin huolehtia nestetasapainosta ja siinä samassa elektrolyyttien, ennen kaikkea natriumin saannista. Sitten toisekseen, että pitkissä treeneissä otettaisiin urheilujuomaa, jotain tällaista, mistä saadaan hiilihydraatteja, ja sitten mahdollisesti aminohapot, ennen kaikkea ehkä haaraketjuiset aminohapot siellä sitten mukana tuomassa sitten lihaksille lisää energiaa ja suojaamassa niitä sitten siltä, että ei tämmöistä voimakasta kataboliatilaa pääsisi sitten syntymään. Pahinta on varmasti se, että lähdetään tekemään kova treeni huonossa hiilihydraattivarastotilanteessa, eikä syödä siellä riittävästi harjoituksen aikana, ja sitten tulee tämmöinen bonkkaus, ja siitä toipuminen sitten ja palautuminen niin voi kestää tosi kauan urheilijalla. Sitten välittömästi harjoituksen jälkeen niin kannattaa ilman muuta korjata nestetasapainoa, täyttää glykogeenivarastoja, ja sitten huolehtii myös, että proteiinia on elimistön käytössä sitten syntyneiden vaurioiden korjaamiseen. No erityisesti sitten tähän, että miten nämä glykogeenivarastot voitaisiin täyttää mahdollisimman tehokkaasti. Lähdetään miettimään hiilihydraatin määrää ja laatua ja sitten niiden ajoittamista. Puhutaan tämmöisestä
tämmöisestä tunnin aikaikkunasta siinä treenin jälkeen, jolloin tämän hiilihydraatin varastoituminen sinne lihassoluihin on erityisen tehokasta, ja se kannattaa ilman muuta hyödyntää. Hieman tehokkaammin tämä hiilihydraatti voi varastoitua niin, että sitä otetaan tiiviisti siellä tunnin välein tuommoinen grammasta 1,5 grammaan kilogrammaa kohti, kunnes sitten ollaan saavutettu se niin kuin hiilihydraattien kokonaistarve, huomioiden se, että millainen edeltävä harjoitus on ollut. Ja tällaiset nopeat hiilihydraatit, joilla on korkea glykeminen indeksi, niin ne kyllä imeytyy hieman nopeammin. Niitä voisi periaatteessa hyödyntää siinä varsinkin alkuvaiheessa. Mutta sitten isommassa mittakaavassa, jos tarkastellaan tätä hiilihydraattien saantia, niin ilman muuta ihan urheilijan mieltymykset ensinnäkin otetaan huomioon. Ja sitten toisekseen, että hiilihydraattipitoiset tuotteet on keskeisiä suojaravintoaineiden lähteitä. Ja siksi ilman muuta tämmöisiä ravintoainetiheitä tuotteita, täysjyväviljatuotteita, ehkä jotain palkokasveja, juureksia ja hedelmiä, niin ilman muuta kannattaa olla siellä tavallaan siinä omassa hiilihydraattikorissa sitten ihan joka päivä. Mutta ehkä tässä se, että tässä nimenomaan voidaan mennä, jotkut urheilijat on niin terveystietoisia, että on vaikeaa syödä sokeripitoista tai valkojauhotuotteita, ajatellaan, että ne on kovin epäterveellisiä, mutta kyllä niitä kestävyysurheilijan ruokavalio ilman muuta mahtuu myös sellaisia, ja niillekin on aikansa ja paikkansa. Tuon glykogeenivarastojen suhteen hyödylliset ravintolisät, niin kreatiinilla on todettu olevan tämmöinen tätä glykogeenisynteesiä tehostava vaikutus. Ja sitten on tutkimusosoitus siitä, että suuret kofeiinimäärät yhdessä hiilihydraattien kanssa niin johtaisi suurempaan glykogeenin muodostukseen. Mutta tästä kyllä sanoisin sen verran, että tietenkään sitten tämän tyyppistä asiaa kuin vaikka kofeiinin nauttiminen, niin ei pidä tehdä sitten myöhemmin päivällä olevan treenin jälkeen ihan siitä syystä, että se ei heikentäisi sitten yöunta. Ja aika suuri määrä tässä tutkimuksessa käytetty, 8 mg urheilijan painokiloa kohti, mutta voisi olettaa, että sitten pienemmilläkin kofeiinimäärillä kuitenkin saataisiin jonkunlaista hyötyä. No sitten proteiinin rooli, eli tosiaan riittävästi aminohappoja pitäisi saada elimistön rakennusaineiksi, ja ihan vaan niin kuin ikään kuin käynnistämään sitä anabolista aineenvaihduntaa, eli rakentavaa aineenvaihduntaa. Ja välttämättömät aminohapot tärkeimpänä siellä erityisesti näihin haaraketjuisiin kuuluva leusiini, mutta täytyy sanoa, että tavallaan ehkä tyypillisesti urheilijan ei niin paljon tarvitse ihan aminohappotasolla miettiä näitä proteiiniasioita, koska keskeiset sekaruokavalion proteiinilähteet kuitenkin sisältää näitä kaikkia välttämättömiä aminohappoja. Mutta tuo leusiini nyt sitten, niin sitä on erityisen paljon heraproteiinissa. Et heraproteiinijauhe voisi olla semmoinen urheilijan kaappiin kuuluva tuote, jota kannattaa hyödyntää sitten erityisesti treenien jälkeen. Ja se, että varsinkin jos ei riittävän runsaasti hiilihydraattia nautita sitten harjoituksen jälkeen, niin nauttimalla sitten siinä samassa yhteydessä proteiinia, niin sitten pystytään edelleen boostaamaan tätä glykogeenivarastojen täyttymistä. Mutta jos se hiilihydraatin saanti on siellä runsaampaa 1,5 gramman huikkeilla, niin sitten tällä ei ole niinkään merkitystä. Periaatteessa ihan näin, että jos urheilija saa riittävästi energiaa, että energian saatavuus on riittävän suurta, ja sitten proteiinin osuus energian saannista on tuolla 15-20% luokkaa, niin lähtökohtaisesti se riittää. Silloin kun puhutaan sekaruokavaliosta, missä on monipuolisia proteiinilähteitä.
Sitten tässä on ihan vaan siitä Olli Ilanderin esityksestä, mikä aiemmin nähtiin tässä live-seminaarisarjassa, niin häneltä ihan raasti otin nämä asiat, mitkä hän siinä nosti yhdellä dialla esiin, että esimerkiksi flunssan sairastumisen todennäköisyyttä lisäävät ravintotekijät, niin nämä on itse asiassa ihan näitä samoja, mitkä ylipäätään liittyy esimerkiksi tähän ylirasitustilan syntymiseen. Se, että jos ollaan siellä alhaisen energiasaatavuuden tilassa, myös saadaan liian niukasti hiilihydraatteja, ja sitten tavallaan tästä vähäisestä energiasaannista yleensä johtuvat ravintoainepuutokset, ja Olli erityisesti nosti sitten D-vitamiinin esiin. Se on muuten ravintoaine, mitä sitten useimmat urheilijat tosiaan ravintolisänä kyllä tarvitsisivat. Ja sitten edelleen tämä niukka proteiinin saanti. Niin nämä on niitä tekijöitä, mitkä saattaa sitten ajaa urheilijaa sinne sairastumiskierteeseen, ja sitten sitä kautta taas sitten pahimmassa tapauksessa tosiaan niin johtaa olla yhtenä tekijänä johtamassa urheilijaa tämmöiseen ylirasitustilaan. Untakin me voitaisiin näillä ravitsemusasioilla tukea, ja uni äärimmäisen tärkeä tekijä urheilijan palautumisen kannalta. Varmistetaan runsaasti proteiinia sisältävä ruokavalio, ja siellä nostona kaseiiniproteiini, eli se on toinen näistä maidon proteiinikomponenteista, eli sieltä tulee maidosta se hera, mutta sitten toisekseen on maidossa on kaseiiniproteiinia, se on tämmöistä vähän niin sanotusti hitaammin imeytyvää proteiinia. Sitä toki voi ostaa pussissa urheiluravinteena, mutta sitten kaseinia kyllä saadaan ihan, kun vaikka syödään jotain juustoa tai vaikka maitorahkaa, niin sieltäkin sitä tulee. Huolehditaan siitä, että proteiinia saadaan, ja tosiaan iltapalalla voisi erityisesti nyt tätä kaseinia sitten olla. Ja sitten runsas hiilihydraattien saanti on tämmöinen hieman väsyttävä tekijä, varsinkin nopeat hiilihydraatit, kun lisää insuliinin tuottaa ja saa verensokeria vähän sitten heilahtelemaan, niin siitä saattaa semmoinen raukeus ja väsymys seurata, ja se voi sitten auttaa nukahtamaan illalla. Piristävien juomien ja huomio myös näiden piristäviä ainesosia sisältävien ravintolisien välttäminen alkuiltapäivän jälkeen, niin yksi huomioon otettava tekijä. Puhutaan tämmöisessä niin kuin unihuollossa, jolla on unen kanssa ongelmia, niin esimerkiksi kahvin suhteen, niin jopa kello 12 jälkeen ei välttämättä kannattaisi herkän ihmisen juoda enää kahvia. Mutta tässä kofeiini-aineenvaihdunnassa niin yksilölliset erot on suuria. Ja sitten tämä edellä mainittu alkoholin välttäminen yötä vasten, niin myös tärkeä tekijä. Tuossa tuollaisia, niin kuin, mitä tiedetään, että ainakin näistä mainitsemistani asioista nyt kannattaa jokaisen tavoitteellisesti harjoittelevan urheilijan niin erittäin hyvin huolehtia. Mitä kaikkea sitten tulevaisuus tuo tullessaan? Arja nosti tuossa luennollaan esiin tämän suolistoterveyden. Ja muun muassa probiootit siellä, sehän on tällä hetkellä hyvin paljon tutkimuksen alla ja jossain määrin semmoinen sara, mistä ei niin kuin kauhean täsmällistä tietoa välttämättä pystytä vielä sanomaan, mutta ilman muuta tämmöisiä vaikka probioottivalmisteiden käyttöä voisi kokeilla, tai sitten elintarvikkeita, mitkä luontaisesti sisältää maitohappobakteereita, hapatettuja maitotuotteita ja käymisteitse valmistettuja vaikka hapankaalta tai jotain sen tyyppisiä. Mutta sitten tuosta kesällä julkaistu tutkimus, niin siellä oltiin kokeiltu tämmöisiä ketoniestereitä antaa sitten kovan treenijakson aikana urheilijoille. Eli ketoaineethan on nyt näitä itse asiassa tällä hetkellä hyvin muodikkaita siinä mielessä, että tämmöinen paastotila elimistössä niin tai ja hiilihydraattien saannin huomattavan
tai huomattavan vähäinen hiilihydraattien saanti, niin voi tämmöiseen ketonien syntymiseen luonnostaan johtaa, mutta koska urheilija ei voi ikään kuin näitä luontaisesti noudattaa tällaista ruokavaliota tietenkään, niin sitten, että tässä tutkijat sitten tutkivat, että mitä tapahtuu, jos urheilijalle annettaisiin ketoniestereitä treenien jälkeen, tai siinä oli semmoinen protokolla, että sitten niitä annettiin treenien jälkeen ja sitten vielä yötä vasten. Ja sitten heidän tulos oli hyvinkin sellainen, että tämmöisellä ketoniesterisupplementaatiolla pystyttiin ehkäisemään sitten ylikuormitustilaa syntyä. Mutta mitä kaikkea tosiaan, niin tulevaisuus tuo tullessaan, niin sitä jäämme mielenkiinnolla seuraamaan. Mä halusin tässä yhteydessä nyt siellä, toivottavasti on tosiaan verkossa sitten katsojia, niin puhua ravitsemuksesta tieteen alana, koska tämä on hieman haastava tieteen ala siinä mielessä, että on hirmu vaikea tehdä semmoisia tutkimuksia, missä pystyttäisiin osoittamaan jonkun yksittäisen ravintotekijän vaikutus ihmiseen. Tai vaikka urheilijan suorituskykyyn, koska elimistö on niin monimutkainen systeemi, että on hirmuisen vaikeaa sieltä sitten tällaisia niin kuin merkitseviä tutkimustuloksia saada. Ja ravitsemus kuitenkin ihmisiä tosi paljon kiinnostaa, ja sitten niin kannattaisi niin kuin hieman semmoista tutkimustulosten tulkinnan niin kuin sitä taitoa ehkä sitten kehittää. Ensinnäkin niin kuin seurata tutkimuksia, mutta sitten toisekseen, että monenlaista julkaistaan tänä päivänä ja kaikki ei sitten todellakaan ole niin kuin toisiinsa verrannollista tasoltaan ja luotettavuudeltaan. Eli ensinnäkin kannattaisi niin kuin tutkimuksissa huomioida, että onko niitä tehty eläimillä vai ihmisillä. Ja sitten, kun ne nyt toivon mukaan olisi tehty ihmisillä, niin minkälainen se populaatio siinä on, että laitoin tuohon kadun mies, mutta siis periaatteessa se, että onko kyseessä ihan joku random yliopisto-opiskelija, joka käy 2 kertaa viikossa kuntosalilla, vai onko kyseessä huippu-urheilija, niin siinä voi olla aika iso ero. Ja täytyy sanoa, että huippu-urheilijoilla tehtyjä tutkimuksia on hyvin vähän, koska lähtökohtaisesti niin huippu-urheilijat eivät tällaisiin tutkimuksiin välttämättä kauhean mielellään sitten edes lähde mukaan. Ja sitten, että minkälaisia metodeja siellä tutkimuksessa käytetään, mikä se ylipäätään se tutkimusprotokolla on, tehdäänkö siinä niin kuin ikään kuin oikeanlaisia mittauksia selvittämään niin kuin sitä, että saadaanko edes vastausta siihen kysymykseen, mihin on oikeastaan pyritty saamaan vastaus. Ja esimerkiksi vaikkapa tämmöisissä ravitsemustutkimuksissa nyt sitten tyypillisesti jollakin tavalla pitää seurata näiden koehenkilöiden ravinnon saantia. Ja sitten näitä tämmöisiä ruokapäiväkirjoja, niitä menetelmiä on monenlaisia, ja ne voi olla sitten hyvinkin epätarkkoja todellisuudessa, ihan niin kuin huomattavan epätarkkoja, satoja kilokaloreita voi olla periaatteessa se ero todellisuuden ja sitten niiden niin kuin saatujen tulosten välillä. Ja esimerkiksi ruokapäiväkirjoja on aika vaikea täyttää monenkin, että ellei sitten ihan puntarin kautta vie jokaista suupalaansa, niin on vaikea sanoa niitä määriä sitten oikein. Ja sitten myös tämmöinen ihan tosiaan tulosten analysointi ja sitten että mitkä tulokset oikeasti on merkitseviä, niin nämä on tämmöisiä ravitsemustutkimuksen haasteita. Ja sitten kannattaa aina huomioida, että minkälaisia tahoja siellä tutkimuksen taustalla on, onko tutkijoilla kenties jotain sidonnaisuuksia, vaikkapa tänne niin kuin sanotaan vaikka ravintolisävalmistajiin ja sitten tämmöiset elintarviketeollisuusfirmat näitä tutkimuksia myös rahoittaa. Ja sitten se tietysti saattaa hieman vaikuttaa siihen, että minkälaisia tuloksia ylipäätään julkaistaan. Ja
ensinnäkin, että onko tämmöistä vertaisarviointia ylipäätään ollut siinä julkaistavassa paperissa. Ja sitten vaikka vertaisarviointi olisi ollut, niin huomioida se, että siltikin virheitä saattaa olla. Ja ihan arvostetuissakin lehdissä julkaistuissa jutuissa saattaa olla ihan karkeita virheitä. Ja sitten on myös tärkeää ymmärtää se niin kuin kokonaisuus, minne uusi tieto sijoittuu. Jos ei tavallaan tämmöistä sen laajempaa ymmärrystä aiheesta ole, niin sit voi tarttua semmoisiin sinänsä aika mitättömiin pikkuasioihin, jotka ei kuitenkaan sitten siinä vaikka urheilijan kokonaisuutta ajateltaessa niin ole niin kauhean merkittäviä. Ja erityisesti kyllä haluaisin nyt tänä päivänä, kun näitä niin kuin tämmöinen somemaailma ja kaikenlaisia eri foorumeita, missä ihmiset voi kirjoittaa ja julkaista kaikenlaista, niin kannattaa huomioida, että on paljon tämmöistä ihan väärää tietoa, semmoista mustatuntuu tietoa ja ihan puhtaasti omakohtaisen kokemukseen perustuvaa tietoa sitten julistetaan totena. Ja se, että joku urheilija, vaikka se olisi päässyt ihan maailman huipulle asti, niin jos hän noudattaa jotakin erikoista ruokavaliota tai on jotain erityisiä uskomuksia, näin tämmöisen jonkun jutun, missä oli haastateltu jotain 8 lajinsa huippu-urheilijaa maailmasta ja sitten heidän tämmöisiä ravintoon liittyviä uskomuksia, niin siellä oli aivan niin kuin todella vääriä asioita. Mutta sitten niin kuin se, että urheilija ymmärtää, että niitä ei välttämättä kuitenkaan todellakaan kannata niin kuin lähteä sokeasti seuraamaan. Ja erityisesti hälytyskellojen pitäisi soida siinä tilanteessa, että jotakin vaikkapa ravintolisää markkinoidaan, että se sillä on prosenttien ja jopa 10% vaikutukset suorituskyvyn, niin silloin pitäisi todeta, että tämä ei todellakaan asia voi olla tällä tavalla. Yksi tällainen esimerkkitapaus tavallaan tällaiseen ei suoranaisesti tullut minun tai hakenut minulta apua niin kuin sillä tavalla, että hän olisi ollut ylirasitustilassa, mutta väitän, että olisi siihen ajautunut hyvinkin pian, ellei hän olisi sitten ottanut yhteyttä ja oltaisi lähdetty korjaamaan niitä hänen ravitsemuksessaan olleita virheitä. Kyseessä oli tämmöinen naistriatlonisti, 29-vuotias siihen aikaan, kun hänen kanssaan oltiin yhteyksissä. 169-senttinen ja 63-kiloinen rasvaprosentti InBody-mittauksessa oli tuommoinen vajaa 20. Näin ollen rasvattomaksi kehon painoksi tuli 50,5 kiloa. Ja lepoenergian kulutus sitten tämän niin kuin InBody-mittauksen mukaan tuommoinen vajaa 1500 kilokaloria vuorokaudessa. Ja tämä urheilija sitten lähestyi mua, että hän haluaisi pikkasen saada painoa pois. Rasvaa vähän vähemmäksi tuosta ja sitten erityisesti, että miten hän pystyisi niin kuin palautumistaan ja kehittymistään ja semmoista vireystilansa ja terveyttää sitten optimoimaan. No sitten minä tietysti pyysin, että hän pitäisi minulle ruokapäiväkirjaa. Että siitä aina lähdetään liikenteeseen. Jollakin tavalla pitää sitä ravinnon saantia sitten selvittää. Ja sitten tämän viikon päivät hän ruokapäiväkirjaa minulle piti ja sen perusteella sitten totesi, että ateriarytmi on ihan kunnossa. Annoskoko oli semmoinen pienehkö. Hän söi erittäin paljon kasviksia, marjoja ja hedelmiä. Hiilihydraatin lähteet oli tavallaan aika suppeet, että siellä oli lähinnä kaurapuuroa, täysjyvää leipää ja kuskusta. Ja hän erityisesti mainitsi, että hän pyrkii välttämään täydellisesti sokeria. Ja sitten rasvan lähteitä oli ihan hyviä. Siellä oli öljyjä, siemeniä, avokaadoa, rasvasta kalaa myös. Ja proteiinin lähteen hän oli onneksi ihan sekasyöjä kyllä, että söi ennen kaikkea sitten broileria, lohta. Siellä oli maitotuotteita, aika itse asiassa vähän hän oli jossain määrin korvannut niitä sitten tämmöisillä soijavalmisteilla, esimerkiksi soijajogurtti käytössä. Tuo
kuorn tuolla on semmoinen sieniproteiinivalmiste, kasvisproteiini käytännössä, kasvissyöjät sitä käyttää. Ja sitten tämä tässä esimerkissä oleva henkilö niin käytti ihan myös kananmunia. No sieltä ruokapäiväkirjan perusteella sitten, niin hänen energiansaantinsa nyt sitten, hän oli lähtenyt tavallaan jo omatoimisesti tähtäämään siihen painon pudotukseen. Ja energiansaanti sitten noin pientä kuin alle 1700 kilokaloria. Hiilihydraatit jäivät hyvin vähäiselle tasolle, 2,7 grammaa painokiloa kohti. Rasvan saanti ihan okei, eli noin se gramma painokiloa kohti. Ja proteiinin saanti myös kohtuullisen hyvällä tasolla, noin 1,5 grammaa painokiloa kohti. Ja kirjausjaksolla sitten niin treenien keskimääräinen energiankulutus päivää kohti oli reilu 700 kilokaloria. Tässä tietysti oli vaihtelua, toisena päivänä se oli enemmän ja toisena vähemmän. Ja sitten pidettyään tämän ruokapäiväkirjajakson, niin tämä urheilija sitten minulle sanoi, että kyllä nälkä on vaivannut, etenkin iltapäivisin ja iltaisin. Ja varsinkin iltapäivällä ennen iltatreeniä on tullut tämmöinen energiatason notkahdus. Ja hän on kokenut niin, että pitää ihan taistella omaa mieltään vastaan, että jaksaa sen iltatreenin lähteä tekemään. Ja nousee ikään kuin se henkinen kynnys siihen, että lähtisi tekemään kovaa harjoitusta illalla. Ja sitten hän vielä sanoi, mun mielestä aika oleellinen asia tämäkin, että tämä ei vaan tullut nyt tässä lyhyellä viikon kirjausjaksolla, vaan tämä oli ollut pidempiaikainen ongelma. Ja sitten hän kysyi, että luulenko minä, että ravinnolla voisi vaikuttaa vai onko se kenties sitten tällä urheilijalla korvien välissä, että fiilikset on vähän heikot. No, siitä kun lähdetään sitten laskemaan, niin hän tosiaan sai tuommoisen 1656 kilokaloria ja kun treenit kulutti reilu 700, niin kun tämä erotus jaetaan rasvattomalla kehon massalla, niin tulokseksi tulee 18,7 kilokaloria rasvatonta painokiloa kohti. Eli sieltä alusta muistatte, että oltiin siellä vaarallisilla vesillä. Erittäin huono tilanne, aivan liian vähäinen energian saatavuus. Sitten lähdettiin tätä tilannetta korjaamaan. Korostin, että ennen kaikkea nämä hiilihydraatit, ne oli nyt kauimpana tavallaan siitä tavoitetasosta, niin ennen kaikkea hiilihydraatteja pitää lisätä ja niillä treenimäärillä, mitkä sitten sillä hetkellä oli, ei oltu missään kovassa, oli ikään kuin tämmöinen syksyinen vaihe menossa, ei ollut vielä kauhean kovaa tai pitkiä treenejä, niin tässä vaiheessa niin vähintään tuonne 300 gramman vuorokausitasolle pitäisi hiilarit saada. Ja sitten ennen kaikkea tämän urheilija olisi pitänyt huolehtia siitä, että hän huolehtii välittömästä treenien jälkeisestä hiilihydraatin saannista. Käytännössä ohjasin häntä lisäämään viljatuotteita ja sitten käyttämään myös siellä treenien aikana urheiluravinteita. Ja sitten suosittelin myös nostamaan proteiinin saannin 2 grammaa per kilogramma tasolle. Ihan siitä syystä, että hänen kuitenkin oli tavoite, että hän saisi vähän painoa pois, halusi olla pikkasen niin kuin miinuskaloreilla, niin silloin tämä proteiinisaanti sitten nostetaan korkeammalle tasolle. Ja tuo rasvataso 60 grammaa oli ihan okei, niin se suunnilleen sai sitten pysyä ennallaan. Näistä määristä yhteensä laskettuna tulee energiaa tuommoinen 2200 kilokaloria, ja siitä jos sitten vähennetään tämä harjoittelun aiheuttama energiankulutus ja edelleen jaetaan se tuolla rasvattomalla kehonpainolla, niin päästään just sinne semmoisen okei-alueen alarajalle 30 kilokalorin rasvatonta painokiloa kohti. Ja sitten tosiaan toki korostin sitä, että hiilihydraatteja täytyy sitten edelleen lisätä viimeistään siinä vaiheessa, kun harjoittelu kovenee. Mutta käytännössä sitten tämän urheilijan kohdalla hän oli hyvin tämmöinen, lähti noudattamaan niitä ohjeita ja sitten saatiin se tilanne huomattavasti paranemaan ja hän kyllä saavutti sitten siinä ne painotavoitteensa ja se
harjoittelussa niin kuin jaksaminen parani ja sitten näin todettiin, että ei ollut urheilijan niin kuin päässä se vika, että vähän siellä energiatasot notkahteli iltapäivällä, vaan kyllä ne ihan nämä ruokavaliota korjaamalla sitten tilanne saatiin kuntoon. No, tähän pieni tämmönen mainosisku oikeastaan siinä mielessä, että nyt jollakin lailla tavalla, jos mä ajattelen ravitsemusasiantuntijan työtä, niin pitää saada jollakin tavalla käsitys siitä, että mitä urheilija syö. Ja siihen nyt on sitten olemassa erilaisia sovelluksia ja menetelmiä. Voi kirjoittaa vaikka kynällä paperille, mutta nykyaikana niin asioita on tehty helpommaksi. Ja yksi tällainen kehitteillä oleva sovellus, tämmöinen Eat Beat-sovellus sitten, niin olen siinä sen kehittämisessä mukana asiantuntijan roolissa. Ja jos siellä kuulijoiden joukossa on iPhonein omistajia ja kestävyysurheilijoita, jotka olisi halukkaita lähteä testaamaan tätä sovellusta, että saataisiin semmoinen helppo tapa raportoida omaa syömistään, niin ilmoittautukaa sitten tähän mukaan. Mielenkiintoisia ominaisuuksia tähän yritetään saada muun muassa semmoinen hiilihydraattivarastojen seurantagraafi. Ja katsotaan, että miten se käytännössä sitten kuinka hyvää siitä saadaan. Mutta pyrkimys siihen, että urheilijakin pystyisi omaa ravitsemustilansa seuraamaan ja sitten tosiaan niin, tähän niin kuin asiantuntijatyöhön myös sitten tarvittavaa dataa. Tässä on viimeisessä slaidissa niin kuva viime viikonlopun mökkireissulta. Ja mä oikeastaan laitoin tämän siksi tähän, että ylirasitustilan ehkäisyssä monenlaiset asiat ovat tärkeitä. On tärkeää sen stressaavan urheilijan arjen keskellä myös osata rentoutua. Ja muun muassa metsässä liikkumisenhan nyt on sitten ihan tutkitusti todettu laskevan stressitasoja. Eli ihan semmoinen leppoisa metsässä samoilu jo itsessään on hyödyllistä. Ja jos sieltä sitten vielä noita luonnonantimia tarttuu matkaa ja sitä kautta saadaan näitä ihan luontaisesti antioksidatiivisia ravintoaineita, niin sitten mieluummin syödään tosiaan niitä kuin pillereitä. Hyvä, mä kiitän tästä.